tosi rehevä oli tässä. Ihan tuota niin tontin naapurimetsä ja tuota tästä lähti paljon tätä rojua. Naapuri on myynyt tästä, niin ainoa huono puoli, että kaikki vievät. Huono ja huono. Mutta kaikki vievät risutkin ja latvukset ja kaikki pois. No risuthan joutaakin, mutta latvat ja nuo olisi voinut ottaa polttopuuksi, mutta saa nyt nähdä, ei sinne varmasti montakaan keppiä jää, kun siinä on muuten vihreäksi mennyt tuo, se on kanto käsitelty. Saa nähdä sitten, miten tuota niin tarkkaan ottavat risut ja kaikki tuota niin. Se sanoo tuo naapuri, että ne lähtee risut ja latvat ja kaikki lähtee energiaksi. No, hyvä niin. Ei siinä mitään. Sehän siistiytyy siitä, mutta tuota, jos olisi jotain jäänyt, niin minä olisin pyytänyt polttopuuksi. Mutta ei siinä mitään, kyllähän polttopuuta löytyy. Sitä löytyy, sitä täytyy vaan aina kysellä vähän semmoinen.